sellainen lippumeri. Tämä ei ole Triangelo. Se virolainen siellä. Se ketään ollut. Joo. Tuliko se virolainen käy? Ei, se soitti sitten menee laivasta. Joo, joo. Tervehdys. Meneekö se pitää nähdä? Ne on kaksoset. Tämä on isompi. Sitten se on tiikerin pentu toisen pauksen kanssa. Sitten on tiikerin pennulla on
Mummilla on niin kanssa nämä pienenä kasvattu se lapsen. Joo. Isä on samana, Iskarin kolli. Ja kaikki on samaisia. Mitä nyt? Se näki naamia vaaja. Tuohon mä teen tuohon tienvarteen. Viet. Tuohon tienvarteen teen tätä 300 pientä kuvaa niin puihin. Tuossa oikealla puolella kun menee tästä. Siinä muuta. No siihen mä tein 300 kapeeta, niin muuten vanhoja. Siihen 300 vanhoja, mutta tein 300 uutta. Joo. Muuta en ole sinne maalaamatta ne vaan. Joo, siinä herkkustut. Tänä syksynä näyttelen, maalaan muutaman kuvan tuon tienvarteen tulee. Tavannollisia ihmisiä. Onko se kauan ollut täällä Suomessa? Onko se pitkä turnee? Joo, se on. Sekin, että nämä niin suikalle paisti ja sillä oli paahto. Joo. Ja sitten rokanoppi, missä niitä palasia, niin se on sitten rokanoppi, tirri ja sitten kasleri siellä ja piknik. Joo. Se piknik oli se, missä oli niinku ne renkaat. renkaat Joo. niin, että se innossa lähes se piknik. Joo. Se ei tiedä, että se syödään lopuksi. Niin. Joo. Kantakaa. Kantakaa mukaan. Tämä on sitten kettu, mä alasin tuonne valkoinen. Se on hieno kanssa. Sitten yksi Eestin Tallinnan taidekorkeakoulusta tulee yksi. Ja Joo. sitten jotain, mä en muista mitään muuta, jostain muuta päin Suomesta. Joo. Saako sitä asuntoja muista? Tai huoneita? Saa asioita, mutta on venäläisiä paljon poikansia. Ai joo. Siinä on niissä leirissä, niin kyllä niissä Eestin leirissä on se jatkuvasti tarvittu. Ne on muutamia satoja markkoja. Niin vai? Kyllä. Kävisit siinä alussa niillä teorialuennoilla. Onko ne sitten heti siinä alussa ne teorialueet? Joo.